Sanna Takkahuoneelta, hei! Tiesitkö, että tulisijoja valmistetaan muualla maailmassa huomattavasti enemmän kuin Suomessa? Tänään jutellaan norjalaisesta valmistajasta Nordpaisesta. Skandinaavinen muotoilu on maailmanlaajuisesti tunnettu minimalistisuudestaan ja toiminnallisuudestaan. Nordpais on yksi johtava takkavalmistaja Euroopassa, joka keskittyy juurikin tähän toiminnallisuuteen, laatuun, innovatiivisuuteen, puhtaaseen palamiseen ja unohtamatta tätä upeaa ulkonäköä. Nordpais perustettiin Morten Henriksenin toimesta vuonna 1984 Norjassa. Hän oli erikoistunut takkojen muuraukseen ja keskittyi modulaarisiin betonielementteihin, jotka lyhensivät huomattavasti tulisijojen kokoonpanoaikaa. Mortenin menestysidea kasvoi nopeasti ja vuosien kasvun jälkeen hän laajasi toiminnan koko tulisijatuotantoon unohtamatta skandinaavista muotoilua ja yhä kiristyviä puhtaan palamisen määräyksiä. Nykyään Nordpais on yksi johtavista takkavalmistajista koko Euroopassa ja heillä onkin tehtaita ympäri Eurooppaa. Me Takkahuoneen porukka ollaan käyty siellä tehtailla ja ollaan niistä opittu paljon, saatu tukea, koulutusta ynnä muuta. Nordpais kuuluu Nibe-konserniin, eli jos valitset Nordpais-tuotteen, niin voit olla varma, että saat laadukkaan tuotteen, joka säästää sekä ympäristöä että puuta. Nordpaisin eduksi voidaan myös lukea jatkuva tuotekehitys sekä uusien teknologioiden hyödyntäminen tuotteissa. Laaja osaaminen lämmitysratkaisuista tukee myös jatkuvaa malliston kehitystä. Nordpais-tuotteet valmistetaan tänäkin päivänä käsityönä tilauksesta juuri sulle. Ja joku joskus sanoi, että kuka tahansa tekee sentin tarkkuudella, mutta Nordpais tekee millin tarkkuudella.